Joo, se on torstai-iltoo. Tänään oli vittu viisavu hampaan poistivat. Tulehtu perkele, aiko edellisenä yönä koskemaan ja nyt on mennyt tämä ilta ihan kujalla. Onhan tuosta nyt 5 tuntia joku ne poistin, mutta ihan kujalla vittu. Kipulääkkeitä antavat vahvoja ja vittu, ei vittu. Oli se melko savotta. 5 minuuttia varmaan kun ne repii sitä irti. Ja sitten sinä rupesi heikottamaan. Rupesi silmissä sumeen, niin mä kyllä sä tajuu kävi ja osittain käätti jo vähän rupesi surina piänsä vaan käymään. Käätti jossain toisessa maailmassa. Ja ei se toimenpide kyllä satu yhtä. Tämä on ne puudutusaineet semmoset, että ei sinä tunne mitään. Mutta silti se, enkä itse en ole herkkä muutenkaan semmoiselle, mutta kyllä se alkoi heikottamaan. Hikikin nousi ihan otalle, että vittu kun minä olin niin kujallakin saatana tuon operaation jälkeen, että minä luulin, että minä olin pankkikortin hävittänyt, niin se löytyi, minä kun saan reseptissä sitten kipuliäkkeitä vahvempia, niin se löytyi sitten se pankkikortti sieltä reseptiliäkkeen niin sieltä laatikosta myöhemmin. Niin vittu, sitä on ollut niin kujalla vielä, kato siinä. Se operaation jälkeen, että hei vittu. Se just kertoi sitten se lääkäri, että niillä on niinku... Se lääkäri kertoi, että niillä on niinku semmosia pelekopotilta, on, niin niillä on semmonen lääkitys niille, että ne ei muista mitään. Vittu, semmosia kun olisi ottanut, niin olisi herännyt saatana Norjasta paikallisen Esso roskakorista. Minäkään itse aina yksityisellä asemalla kävin tuolla, että eihän tiellä kun kunnollisen männy, niin eihän sillä ole suomalaisia ne hoit, että joku talibani tullut vittu niin sinne huoneeseen, niin ei helvetti. Kyllä maksan sen 2-30 vaikka enemmän, että minä saan niinku ammattitaitosta ja suomalaista hoitoa. Ja sitten sinne piässö heti aina. Ei tarvi odotella. Kunnallisen, kun saattaa olla kuukka siihen jonoon, ei sitä tiedä sitten, jos tullut joku kiputilanne, että miten sinä sinne piäsit, mutta yksityiselle piässä on melkein heti. Niin maksakkaapa mitä maksakkaa, mutta siellä minä kylläkään aina, että kyllähän tuo väsyttää niin paljon, että ei vittu. Huomenta, sehän on perjantai jo. Tuli vittu puolelle päiville tuossa nukuttua. Pikkusen se vielä jamottaa tuohon kolloon, kun ne se hampaa repii irti, mutta vähän on semmonen heikompi olo, että mutta kyllä se tästä alkaa pikkuhiljaa virkistymään. Tuossa pitääkö hakemassa, siellä on Britanniasta tullut niitä nesteitä nyt. Käyn niitä hakemassa postista ja puolilta on se tullut sitten rekkamies. Rekkamies tänne ja pussilla Islaamme ja huomenna on sitten tosiaan radiohommia piettää ja näin pois pää. Onpa sillä mukava aurinkoinen ilma. Tuossa kuule heti kun heräsin, niin soitto tuli puhelinsoi ja vastasin sitten, niin sieltä soitti tulee kuule niin Tinderissä mitä on keskustellut yhden naisen kanssa, kenen kanssa on Tinderin kautta puhunut ja no kyllähän se tiesi sitten kuka minä oon. Tämähän nyt on islami, että hyvin äkkiä ne tunnistivat, että kukaan siellä, pottuhan se siellä on, niin soitti kuule se akka tuossa ja sanoi, että seksiä pitäisi sua. Että seksiä pitäisi nyt sua ja minä sitten sanoin sille, että en minä nyt jaksa, että mulla on eilen viisavehammassa, että vähän tämmönen heikko olo, että nyt heti ei kyllä jaksa naija, että niinkin uskomattomalta kuin se kuulostaa, että pottukoran kieli täytyy seksistä, mutta kyllä tässä nyt on vähän on sillä vielä nyt heikonlainen tuo olo, että ei tässä nyt ihan täysissä kipinnössä vielä ole, että niin sitä minä olen aina ihmetellyt, kun ne just kyselee ja puhuu, että mitenkä sitä suohaa sitä seksiä ja mitenkä sitä pillua suohaa, niin eikä, se tuo vaikeampi tai oo. Tinderikki, niin sehän on täysin, minusta se on täysin niin kuin suunniteltu seksi, niin seksiä vartenhan koko sovellus, että ei siellä hirveästi tarvitse keskustella. Keskustella, että niin kuin tässäkin tapauksessa, niin akka soittaa ja
sanoi, että hän haluaa mulukkua, niin että ei sinne niinku hirveästi tarvitse tarinoja. Minä sitten sanoin sille, että kyllä, myö kereettää kuulen naijan vielä, että ei tässä ole mitään hättötä. Ootellaan, että pottu piässä jo tässä sielun voimissa tässä, niin eiköhän sinä ruppe kannikka lätisemmään vielä, mutta... Mutta jotka ei niinku Tinderiä tiedä, niin minä suosittelen sitä, koettakee sitä. Niin kahtakkeepa sitä löytyy Kirpputorilta 2 eurolla samalta boksia lisää. Samantaa, ai ei Samantaa. Huutonetistähän mulla on vielä tulossa yksi levy Samantaa boksia ja sitten sitä Sapparinata. Ne olisi tällä viikolla pitänyt tulla, mutta enpäs tiedä mihin on jäänyt. Täällä on sitten näitä nesteitä. Ja sanotaan nyt, ja se pitää nyt sanoa heti tähän alakkuun, että mitään näistä, niin, että nämä ei ole sitten myytävänä. Mulla on melkein aina näkyypä videolla mitä tahansa, olipa ne nesteitä, vinyyleitä tai ihan mitä tahansa, niin aina kysytte, että myytkö. Niin en minä myy mitään, niistä kyllä minä sitten erikseen sanoin, jos minä jotta myymässä, että en minä näytä nyt ihan huvikseen tuolta Britanniasta asti tillo sen takia, että minä tiedän niitä myyn sitten, että kyllä nämä ihan itelle tullut aina. Siinä on Spacia Mia. Omega. Spacium Omega. Beard. Numero 88. Mikähän se tämä on? En minä muista. Tuo on tuommoista nestettä jotta. Danger Islandia on tuo nimeltä. Devil Kissia on tuo. Juise Joe. Pinkki snook. Tämä on jotain. Semmosia makuja tässä tuossa on. Ja tuo usamiksi ja tuo on tupakan makuusta. Mint strawberry. Oliko se niinku minttu mansikka? Nuo on 24 milligrammaa. Nuo taas olla... Nuo on 18 milligrammaa. Nuo taas olla kaikki 18 milligrammaa. Tuossa on tupakan makuusta, Virginia, sekin on tupakki, usaamiksi on tuossakin, Gold and Silveria, tupakkia, RY4, Virginia tupakki, Desert Sip, tupakin makuune, Gold and Silver, RY4. No tuossa on kaikki nuo oikeastaan tupakan makuusia. Ja semmosia nesteitä, sitten rekkamies tuo vielä lisää mulle niitä. Se ite tekee. Minä sanon, mitähän se tuo, pitää katsoa sitten, mutta semmoisella mennään nyt eteenpäin. Mutta eipä tässä tämän kummosempia. Huomenna tullut sitten tarkemmin ilmoitusta vielä radiosta, että monenko aikaa se alkaa ja ilmoitusvideo ja näin poispäin. Ja palataan asiaan. Vittu hei hei!